Tänään me esitellään meidän suosituin hammaskeeli, eli ESI:n AlueFresh pitkävaikutteinen hammaskeeli, joka samalla valkaisee hampaat. Nyt laitetaan Ranys sitten testaamaan tätä hammastahnaa, niin saadaan sitten ihan oikeanlainen kuva siitä, että miltä tämä maistuu ja mikä on sitten lopputulos. Eli hammasharja kostutettuna luonnollisestikin ja siihen sitten laitamme tätä hammaskeeliä. Ihana vihreätä keeliä. Kyllä. Ja mitä sä sanoitkaan Ranys silloin kerran tästä, että miten saataisiin nämä meidän pikkupojatkin pesemään hampaat oikein mielellä? Tätä jos kutsuu vaikka alkulimaaksi, niin se on kuule siinä kohtaa ei voi enää estää lasten hampaiden pesua. Kyllä, eli siinä on vinkkinä sitten vanhemmille hampaiden aamu- ja iltapesuun, mutta laitetaanpas Ranys sitten pesemään hampaita. Eli tämähän niin sisältää mentholia ja minttua, joka sitten tekee just tuosta hengityksestä tosi raikkaan. Aloe vera on sitten tämmöinen niin rauhoittava, mitä löytyy sitten tästä meidän Aloe vera hammaskeelistä, eli se rauhoittaa sitten. Pii on sitten se, joka poistaa niitä tummentumia. Tämä ei niin sisällä ollenkaan fluoria, et siinä suhteessa se on hirmu hyvä ja Ranys kertookin siitä kohta vähän enemmän, minkä takia se on hyvä juttu. ESI:ltä löytyy myös tähän hampaiden suuvesi, jolla sä pystyt sitten tekemään hyvän ja raikkaan lopputuloksen. Eli se puhistaa myös sieltä ne hampaan välit ja raikastaa vielä lisäksi sun hengitys. Eli tällä kannattaa viimeistellä hampaiden pesu. Mukana voit pitää tämmöistä ESI:n AlueFresh spraytä, jolla sitten saa pikaisesti sitten freshin hengityksen, missä sitten ikinä kuljetkin. ESI:ltä löytyy myös Aloe vera keelejä, eli ihan tämä peruskeeli, jota pystyy sitten käyttämään hyttysten puremiin, auringon polttamiin, kuivalle iholle tai kutisevalle iholle, niin se auttaa siellä. Sitten jos on ihan erityisesti kutiavaa, niin tässä missä on teepuuöljyä, niin tämä auttaa rauhoittamaan sitä kutiavaa ihoa erityisesti. Ja lisäksi vielä löytyy tämmöistä arkan öljyä, jota löytyy Aloe veralta myöskin keelin ominaisuudessa, eli se sitten kosteuttaa ihoa tehokkaammin. Ja nyt kuulostaa siltä, että Ranys olisi pessyt hampaat, eli lähdetäänpäs katsomaan vähän lähempää, miltä ne hampaat näyttää. Oikein hyvältä ja pieni hönkäisy sieltä ja minttu ja mentolituoksu, eli ihan raikas lopputulos. Todella. Miltä se Ranys tuntui? Hyvin raikas, eli kyllä tämä niin kuin hyvä hammastahna on. Että tulee ainakin semmoinen olo, että hengitys ei ainakaan haise pahalle. Ja sitten jos on yhtään ongelmaa fluorin kanssa, kun osa ihmisistähän saa fluorista ihan allergiaoireita, niin tässähän ei kun sitä fluoria ole, mutta tämä silti ehkäisee kylmäkuumavihlontaa. Eli voin ihan henkilökohtaisesti suositella.